Mä oon nyt Suomen Piilaaksossa, eli Vantaalla. Ja menossa sellaiseen firmaan kuin Murata, joka valmistaa jotain ihan sairaan pieniä antureita. Moi, ootko Saara? Moro, joo. Aaron, moi. Tervetuloa Muratalle. Eli mitäs tää mikroelektroniikka niinku oikeesti on? Me tehdään mikrometrin kokoluokassa olevia rakenteita. Niistä tulee sitten sellaisia sähköisiä antureita. Siis onko täällä jotain kiviä? Vai mitäs nää on? Kivenmurikat on piitä ja siitä tämä homma lähtee ja siihen ruvetaan prosessoimaan sitten meidän antureita. Ja lopputuotteena saadaan tällaisia, joilla mitataan erilaista liikettä. Okei, pystyisikö ne mittaamaan niin kuin tämän liikkeen? Wow! Totta kai! Okay. Ja mittaakin. Tässä keskellä on sydämen tahdistin. Mm-hmm. Ja se kyllä mittaa potilaan liikkeet aika tarkasti. No nyt mennään ilmasuihkun kautta, että päästään tonne oikeille mestoille. Mitäs tää hattipatti tässä tekee? No, siinä on nyt melko valmiiksi asti prosessoitu piikiekko. Et siellä alkaa olla jo lähes valmiita tuotteita. Siinä on jokainen tommonen pieni suorakulmio on nyt chippi. Ja niitä on ehkä semmonen 2500 tällä tuotetyypillä per kiekko. Okei, eli niittähän sit aika monta niinku vuodessa. No vuodessa 10 miljoonia tulee ulos meiltä, joo. Wow. Tässä on metallinäppäimistä, tässä varmaan pelataan aika kovaa, vai mitä? Saara itse asiassa just kertoi mulle, että puolijohden business on vauhdilla kasvava ala, koska näille antureillekin tulee koko ajan lisää kiinnostavia sovelluskohteita. Ja noiden äsken mainittujen lisäksi Muratan antureita voi olla isoissa kaivos- tai metsäteollisuuden koneissa tai vaikka virtuaalilaseissa. Ja niin, Muratan antureit löytyy myös dronesta, jonka NASA lähetti Marsiin pari vuotta sitten. Nyt lähdetään katsoa tuotekehitystä. Yes. Aaron, moi. No mitä te täällä kehittelette niin kuin just nyt? No me kehitellään tämmösiä gyroskooppeja, mitkä mittaa pyörimisnopeutta. Mut mihin näitä sitten käytetään? No näitä käytetään esimerkiksi itseohjautuvissa autoissa. Okei. Okay. Ei tarvita tulevaisuudessa enää ihmistä kuskiksi. Voit katsoa Netflixiä, katsoa TikTokia. Mitä tahansa, mutta ei tarvitse katsoa tielle. No kerro mulle semmonen niinku hulluin tulevaisuuden visio, mitä näin voisi tehdä. No näillähän voisi antaa ihmisille vaikka superkyvyt. Esimerkiksi niin hyvän tasapainoaistin, että meistä jokainen voisi kävellä kaapeliin pitkin Niagaraputouksen yli ilmaturvaverkkoon. Okei. Laittakaa mulle viestiä, kun toi on valmis. Mä tuun nappaa tommoset. Ei tullut kiittymysanturia vieläkään Syyrian pojan ihon alle, mutta selvisi kuitenkin, että se on pian ehkä mahdollista. Nyt lähdetään tsekkaamaan, että missä näitä asioita voi opiskella, eli iloiseen Itä-Suomeen Joensuuhun. Tossa meni mun lento, miten mä nyt pääsen tonne? No niin, nyt mennään tsekkaa, miten täällä Joensuussa opiskellaan fotoniikkaa. Ja sen lisäksi selviää, miten Urho Kekkonen liittyy tähän kaikkeen. Tää näkee aika high-tech-mesta. Voidaan sanoa, että melkein kaikki, mitä yhteiskunnassa tapahtuu tällä hetkellä ja muuten, niin perustuu fotoniikkaan. Okei. Okay. Elikkä puhutaan jopa siitä, että fotoniikka on tämän vuosisadan mikroelektroniikka tai elektroniikka. No mitäs täällä sitten? Tällä laitteella me kasvatetaan grafeiinia. Ja grafeiinia käytetään esimerkiksi niin hyvin, hyvin niin kuin herkissä kameroissa, sensoreissa. Me voidaan tehdä myös keinotekoista timanttia tällä. Okei. Okay. Pystyykö tässä jotenkin nähdä sitten? Joo, kato tosta, niin näet. No, mitä sitten, jos sitä kerran kasvatetaan, niin kuinka usein sitä pitää kastella? No ei sitä pidä kastella ollenkaan. Siellä on niin kova lämpötila, että se vesi höyrystyy ja se on muutenkin tyhjä, että sillä ei ole ilmaakaan. Wow. Joo, halusit nähdä niin valoa, niin joo. Tämä on meidän niin femtosekuntti laserlaboratorio. Me tehdään täällä monenlaisia optiikan kokeita. Ja tossa on tosiaan meidän viimeisin hankinta, niin femtosekuntti laser. Saanko mäkin tommoset lasit? Siinä on ihan sikasiistin näköiset. Olisiko sit niinku valomiakan tekeminen edes niinku mahdollista? Ja pystyykö se tässä nopeasti tekemään mulle semmoisen jonkun miekan? En ihan miekkaa, mutta plasmapallon minä pystyn tekemään.
Tää on kuvioitu tähän metallin pintaan suoraan tuolla tommosella femtosekuntilaserilla. Wow, siis tää on Urho Kekkonen. Niin. Fotoniikan maisteriohjelmassa opiskelee reilu 60 ihmistä ja kaikille on töitä, koska tää, jos joku, on tulevaisuuden ala. Kaiken kaikkiaan Joensuussa on yli 20 000 opiskelijaa. Bileet! Tää on meidän XR-labra. Lisätyn todellisuuden ja virtuaalitodellisuuden laboratorio. Onko hän siis niinku ihan olemassa oikeesti? Joo, tää hän ei ole virtuaalinen kylläkään. Ah. Anteeksi. Moi. Mitä sä teet? Minä testailen tämmösiä virtuaalitodellisuusjuttuja. Me kehitämme niitä ja sitten me koulutamme myös ihmisiä, jotka tekee näitä laitteita. Aika moni on meidän kouluttamia. No mä ainakin siis tiedän VR:n niinku peleihin liittyvästä jutusta, niin teette sitä niinku pelejä täällä vai mitä te teette? Enemmän katsotaan sitä, että miten näitä voidaan hyödyntää opettamisessa. Että miten voidaan viedä opiskelija virtuaalisen maailman sisään oppimaan jotakin, mitä et voi normaalissa luokkahuoneessa oppia. Onko toi kirahvi? Suomessa on paljon tämän alan huippututkimusta ja tätä alaa voi opiskella muutamassa suomalaisessa yliopistossa. Mut hei, mä laitan nyt mun blehat silmille, koska meille fotogeenisillä aurinko paistaa just about aina. Nähdään.